Merkki. Käy. Oi. Oi. Se on niinku harvoin näkee koiraa, jolle ei ole tehty näitä, niin se olisi noin niinku yrittäjä ja iloinen. Yleensä ne turhautuu ja... Eka kerran kun mä oikein yksi ottanut, tää on ihan se turhautuu jo. Joo. Et sen näkee, että nyt se on Mutta oliko sulla sit omakin asenne jotenkin erilainen? No silloin kun... No mä tein Matin kanssa ja Matti oikein niinku selittänyt, että me ollaan niinku tekemässä. Mä en ite oikein tiennyt mitä me niinku ollaan niinku tekemässä, niin sit mä niinku... Joo. Sit kun mä ite olin epävarma, niin sit se koiraa vaikutti tietenkin. Joo. Tiesin sen. Oliko vähän hauska? Kyllä on tosi hauska. Oli päin. Näissä on se hyöty. Nyt ei tehty se kaikkein vaikeimpia asioita. Et niinku, ainakin mun kokemukseni tänne koirille on tosi vaikeaa